Moi Kansku ja Miki, toivottavasti tämä video ei tule liian myöhässä, eli tämä on tämä järjestöt yhteisönä opinnollistehtävään liittyvä video, mistä Ansku laittoi näitä kysymyksiä. Nämä on mulle todella tuttuja asioita, tietenkin mä oon nyt 12,5 vuotta ollut töissä Uudenmaan Pelastusliitossa, niin kuin olen teille kertonutkin, joten nämä kaikki asiat on mulle ihan älyttömän tuttuja, mutta kyllä mä nyt muutamia asioita vähän pistin paperille ylös tietenkin vielä, että mä osaan nyt kysymyksiin vastata. Jos mä menen ihan siinä järjestyksessä, miten Ansku tähän näitä kysymyksiä esitti, niin täällä oli ensimmäisenä kohtana, että miten tällä hetkellä saadaan jäseniä ja ylipäätään toimijoita sitoutumaan järjestöjen toimintaan. Ja toi onkin sellainen kysymys, että jos mulla olisi vastaus tähän, niin mä olisin varmaan saanut jo Nobelin palkinnon. Se sitouttaminen tällä hetkellä, jäsenten sitouttaminen on todella vaikeaa mihinkään pitkäaikaiseen toimintaan. Ihmiset haluaisivat ehkä enemmän olla semmoisia ad hoc-tekijöitä, että kun pyydetään apuun, niin he tulevat, mutta esimerkiksi niin kuin meidän järjestössä tai siis Uudenmaan Pelastusliitossa tai paremminkin palokunnissa, palokunnathan on kaikki omia yksityisiä yhdistyksiään, niin kuin, jotka ovat meidän niin kuin jäseniä, niin se on tosi vaikeaa. Ihmiset ei niin kuin millään haluaisi sitoutua pitkäksi aikaa ja palokunnissa se sitoutuminen pidemmäksi aikaa on ihan välttämätöntä. Ja kyllähän niitä yritetään kaikenlaista, että yritetään tehdä koulutuksia ja niin kuin kysellä jäsenistöltä, että mitä he haluavat, että me ollaan niin kuin järjestönä mukana auttamassa sitä sitoutumista, mutta toi on sellainen kysymys, että jos tuohon jollain olisi vastaus, niin joo, vapaaehtoistyö olisi varmaan vähän paremmassa nousussa kuin tällä hetkellä. No sitten täällä kysyttiin, että minkälainen rooli vapaaehtoisuudella on mielestäsi tämän hetken järjestökentällä. Sehän on ihan valtava, eihän se mihinkään ole kadonnut ja ehkä vielä suurempi tänä päivänä, kun aikaisemmin ihmiset lähti talkootyönä aikaisemmin tekemään ja ehkä semmoista omasta vapaasta tahdostaan, mutta nyt se tarve on vielä suurempi, koska nyt sitten taloudellisia resursseja ollaan järjestökentältä nipistämässä, niin niitä ammattilaisia ja palkallisia tekijöitäkin on koko ajan vaan niin kuin vähemmän. Että se vapaaehtoisuuden rooli on niin kuin kasvanut, mutta tekijöitä vaan on vähemmän. Miten järjestön toimintakulttuuria voisi kehittää niin, että yhteisöllisyys ja yhteenkuuluvuuden tunne vahvistuisivat osallistujien keskuudessa? Tämä on ehkä sellainen kysymys, mikä palokuntamaailmassa taas on aika helppo, koska se itse toimintakulttuuri on hyvin semmoinen yhteisöllinen, puhutaan palokuntaperheestä ja sen mä allekirjoitan ihan täysin, että tämä on sellainen asia, mikä niin kuin sopimuspalokuntamaailmassa mun oman työni kannalta niin on kunnossa. Ihmiset on tosi sillä lailla sitoutuneita siihen yhteisöön, mutta eivät ehkä siihen pitkäaikaiseen tekemiseen niinkään, niin kuin tuossa alussa sanoin, mutta että se semmoinen yhteenkuuluvuuden tunne, se paranee. Meillä on esimerkiksi, sanotaan, että mä oon järjestänyt tällaista kivijalkaristeilyä, mihin ollaan sitten kutsuttu kaikki Uudenmaan alueen sopimuspalokunnat